päätytämme lauantaiehtoomme 3 pisteen voittoon lukemin 3-1. Ja tässä haastattelussa varsinkin tämän 3. erän lopun sankari Sami Aittokallio. Onnittelut voitosta, 3 pistettä on plakkarista. Sami, kommentit matsista. Ei nyt kyllä aloitettiin tosi hyvin ja jatku läpi pelin toi hyvä ote meille, ettei tullut semmoista nukahdusta kuin mitä on monesti tuossa aikaisemmin tullut, että nyt pystyttiin hyvin pitää jänne koko 60 minuuttia. Tuossa oli menoa meininkiä vipinää sun tontilla tuohon 3. erän loppuun, kun painettiin 6-4. Joo, se oli ihan hyvä, että sai pikku hien päälle tuohon loppuun vielä, että ei tullut ihan turha ilta sitten tuolla. Tässä on kausin startannut 4 ottelua takana ja 3 voittoa tässä vaiheessa, eli 9 pistettä on plakkarista, niin Sami vielä tähän loppuun kommentit kauden startista. Millä tavalla on sun mielestä lähtenyt liikkeelle? No pisteiden valossa varsinkin tosi hyvin ja Tapparapelissä tuli pieni notta ja aika isokin notkahdus, että otettiin monta steppiä taaksepäin siitä lähdöstä, mutta tänään pystyttiin heti paikkaansa ja se on mun mielestä hyvä joukkueen merkki, että ei 2 peliä hävitä putkeen ja pystytään nostamaan tasoa noin reilusti. Kiitoksia ja onnittelut voitosta vielä. Kiitos.